Heil Satan, se on Stamina ja Hyyryse Antti. Kangasmäki Kai-Pekka, moro. Ja aina kun katsotaan netti-TV:tä, niin katsotaan South East Wreck Metal! Hop, hep, hop, hop, hop. Onks ok? Teillä on ollut aika kiireinen kevät. Olette kiertänyt muun muassa Eurooppaa, Britanniaa, Pohjoismaat, Keski-Eurooppa. Miten meni? Ja lisäksi piipahdettiin Japanissa. Hemmetin hyvin. Ja niin kuin sanoin kiireisesti, että hän ei tuskin edes muistaa, missä me ollaan ollut. Niin, millainen vastaanotto oli? Se tuntuisi olevan suht samanlaista joka paikassa, että ekat pari biisiä ne ihmettelee ja katsoo, että mikä helvetti tää on, ja sit ne on useimmiten lähtenyt mukaan siihen, on noussut nyrkkiä pystyyn ja joissain paikassa jopa pitti pyörähellyt, niin hyvällä meiningillä. Me kierrettiin siis Omnium Caterumin lämpärinä nyt nää Iso-Britannia ja Pohjoismaa keikat. Siellä oli myös Kalmold-yhtyön messissä Islannista ja Skotlannista taisi olla aika legendaarisen olonen. Semmosen junasillan alla käytiin pyörähtämässä. Mutta oli niin tai näin, niin erittäin ikinmuistollinen meininki, täytyy sanoa. Tuliks mitään sellaista hysteriaa, että olisi niinku jengi ollut keikan jälkeen pyytäis nimmaria tai jossain merkkaritiskillä, niin kävitte sitten sainaa porukalle levyjä tai paitaa tai muuta? Joo, siis joka keikan jälkeen siellä ei nyt mistä ehkä isoista massoista voi puhua, mutta että muutamia tai joskus jopa ehkä saattoi olla ei kymmeniä, mutta että toistakymmentä kuitenkin, että tuli ostaa levyjä, paitaa ja nimmaria ja osa oli sellaista, että ne oli niinku odottanut tosi pitkään, 10 vuotta odottanut, että näkee teijät, tai sitten osa oli sellaista, että ekaa kertaa näki ja tehtiin vaikutus, niin hyvä meininki. Ja sitten täytyy lisätä vielä Japanin setti, mikä nyt heitettiin lyhyehkö rundi Osakaa ja Tokiota, niin siellä jos jossain, niin se homma on tämmöistä niinku lainausmerkeissä hysteriaa, että kun se porukka saa sitten meidät sinne lopulta, niin siellä oli ihan äärettömän paljon niinku stamina-paitaa valmiiksi ja jengi niinku oikeesti kyynelissä. Just saanut uuden tulevan levyn nauhoitukset purkkiin. Ja, kyllä, pitää paikkansa. 8 albumi. Millainen prosessi oli nyt tätä levyä tehdä? Jossain vaiheessa tuntui, että ihan älytön kiire ei ehdi. Ja sitten jossain vaiheessa tajuttiin, että me ollaan reenattu koko levy. Että jotenkin kaikkien näiden Japania ja muiden rundien ympärillä, niin siinä se jotenkin valmistui. Se oli taas se perinteinen about 4 viikkoa, mikä oltiin tällä kertaa. Tai no siis me tehtiin jo edellinen elokuutioalbumi siellä Joensuun Lehmossa samassa studiossa ja Janne Joutseniemen kanssa tuottajan tälleen. Mutta me ollaan aina tehty albumit niinku talviaikaa, jolloin on pimeätä ja kylmää. Nyt oltiin niinku älyttömän helteisessä, historiallisen helteisessä Suomen kesässä tekee. Ja sitten se paikka on vielä semmoinen, että se on joen varrella, siellä on rantasaunat, siellä on kanootti. Siinä oli vähän semmoista myöskin niinku rennon tämmösen retreetin meininkiä äänityksen lisäksi. Joutsenniemi toista kertaa teidän kanssa jo studiossa, niin millainen piiska Joutsenniemi on teille? Loistava, se ei nyt ollut sattumat, kolmas levy ehdittiin jo tekemään hänen kanssaan. Kyllä se legendan mies, mutta tarkka korva ja helvetin hyvä huumorintaju, helppo kommunikoida, kaikki ominaisuudet. Ja tietenkin se, että hän tykkää niin kuin hyvästä ruuasta ja puhutaan paljon siitä ja tehdään hyvää ruokaa. Joutuuko Janne paljon piiskaamaan teitä? Ei minun mielestä. Ja sit se tämän kaiken kiireen keskellä on ollut kyllä studiossa tosi iso etu. Et meillä oli soittovire aika kondiksessa, kun ollaan kiertynyt niin tiuhaa just ennen studiota, niin kaikilla oli soittotatsi tosi hyvä, että ei siinä soitettiin ja Janne on yleensä sellainen, ainakin miukaan, että sit jos sillä tulee jotain ideoita, niin
sit se heittelee niitä ja kokeillaan ja puoli ja toisi yleensä. Et siis se on vaan mukava tehdä sen kanssa. Tosta uudesta levystä vielä sen verran, niin monta biisiä tulee levylle ja milloin tää julkaisu on kaupoissa? Oliko meillä 11 raitaa tulossa, josta nyt yksi Elämänlanka-niminen single julkaistiin jo. Me äänitettiin se itse asiassa erillisenä sessiona aikaisemmin keväällä. Valmistui biisi ja se tulee sitten levylle. Kyllä. Mikä oli jatkokysymys? Milloin levy on kaupoissa? Me ollaan tajettu siitä tiedottaa tosi paljon aikaisemmin, että se tulee lokakuussa. Siitä tulee vielä tarkempaa tietoa myöhemmin sosiaaliseen mediaan, mutta lokakuusta on ollut puhetta. Mikä on ollut tämän kesän nyt ja kiertueen, mitä te olette kieltänyt, niin mikä on ollut semmoinen mieleenpainuvin hetki tässä just tämän kevään kesän aikana, kun on ollut ulkomaata ja festari ja levyntäko, niin mikä se on ollut? Kyllä me sanoisin se Tokio-setti. Se on niin ihan eri maailma kuitenkin. Ne tietää, ketkä siellä on käynyt. Että se on ihan toinen ulottuvuus, se jää hyvin mieleen, se on jotain aivan poikkeuksellista. Ja sitten vielä se, että pääsee hyvin venuihin soittaa niinku keikkoja. Ja siellä se on tietyllä lailla niin upeaa se niinku toiminta, mitä vaikka talon väki siellä hoitaa, kamat paikoille ja singahella ja kaikki on järjestyksessä. Se kyllä, mainitsen sen, se jää mieleen. Kyllä se olisi helppo kääntyä kans tonne Tokion suuntaan. Tosi tässä on nyt ollut muutamia ihan törkeä hyviä vetoja meillä itsekin. Ilosaari-rokki nyt viimeisimpana, se jäi mieleen niin kuin aivan järjettömästä helteestä. Se oltiin siellä teltassa ja en tiedä mitkä on ollut asteet, varmaan lähemmän jotain 50 siellä teltassa ja aivan puhki. Ja sit kun pääsi teltasta ulos 30 asteeseen kesähelteeseen, niin tuntui hyvältä. Et se kertoo kuin kuuma siellä oli. Mut hieno keikka oli myös. Se jengi jakso siellä pitää koko keikan ajan. Et ihan niinku uskomaton fiilis, että siitä sai kyllä sitä virtaa itsellekin. Hiki pitää lentää ja vähän kusi haista, niin silloin hyvä meni. Mikä on viimeisin levyhyrde, mikä oot kuunnellut jostain iPodista tai muuta? Joku muu tämmönen, mitä nyt kuuntelet? Kokonainen levy. Joo. Mä kuuntelen paljon Mesjugahia ja itse asiassa just ennen kuin nyt tultiin bussilla Kouvolasta meidän musiikkivideokuvauksissa itse asiassa Kotkaan, me kuuntelin Mesjugahia uusinta levyä. Mut kokonaista albumeista vaikea sanoa. Me sain vinyylisoittimen kotoon. Pystyi vähän aikaa sitten. Mä kuulin aika paljon vinyyleitä. Saattaa jopa olla Michael Jacksonin Thriller. Entäs siellä? Mulla on joko Sydän yhtyeen AU-levy tai sitten Laineen Kasperin viimeisin levy. Vihapuheita ja rakkauslauluja. Jompikumpi, en ole nyt ihan varma kumpi on soinut viimeksi. Molemmat on soinut tiheeseen. Hyvää keikkaa Kotkan meripäivillä. Pistetään Kotka palamaan. Loistavaa. Kiitos Staminan kunnit. Rock and roll.